Hyvää päivää, rakkaat tilaajat ja muut. Nyt täällä on semmonen ongelma, että niinku tuossa lentelee tommonen saatanan saasta. Siinä. Kattokaa mikä ruma paska. Tämmönen jonkinnäköinen perhonen. Ällöttävä tuholaiselukka. Mä olen näiden kanssa yrittänyt harjoittaa lempeää ja suvaitsevasta politiikkaa tässä nyt jo kuinka kauan, mutta ne on ruvennut lisääntymään saatana. Tiedätte sen, että nyt alkoi jumalauta. Nyt alkoi tuhoelukoiden holokausti. Sieltä kuoli taas yksi. Mulla on tapponut näitä kymmenittäin. Mä oon mennyt laskuissa sekaisin. Tää on ihan järkyttävää. Ei jumala, kattokaas tätä. Täällä niin 2 perhosta harrastaa haureutta. Hyi helvetti. Ei minun talossa. Sen tiedätte, että kun mun huudeille tulee joku siveettömyyttä harjoittamaan, niin sen tiedätte mitä siinä käy. Ja siellä on toinen haureutta harjoittava pari. Nyt alkaa rasahtelemaan niin sanotusti. Nyt alkaa rasahtelemaan. Jumalauta! Jumalauta! Missä näitä vielä olisi? En tiedä, mutta sitten kun mä niitä näen, niin saman tien se on kuolema. Täällä on nyt täysmittainen etninen puhdistus käynnissä. Terve.